Niruusaddo asussa nakanot suurin sinisinisniruus perkele saatana valekuuleli. Rannassa kuvataan pornofilmiä pääosassa Mikael Granlund. Päässä Lorto antaa vielä odottaa itseään. Sanimas. Haidi haida. Oikeat kun rahaa ja koran sinä. Vittu mikä homo. Naamio joimaan sen silauvaalisnes. Hänen nenä. Imukuppi nuoleen on kiinnitetty imukuppi. Nikke päättelee. Nikkelee. Kirjoitus 3. Viallinen I. Puhe. Muutettu ääni lukee Iltalehden uutista, jonka mukaan Teuvo Hakkarainen sanotin eikä Salabalas. Seppo Taalasmaan pää saa osuman. Huoneen ovi on auki. Nikke päättelee. Huoneen ovi ei ole kiinni. Todella sensaatiomainen tapaus. Paska. Hän antaa $100,000 shekin Haidille, jotta tämä suostuisi kokeilemaan liseksiä. Voi jumalauta. Surrus. Kuka onkaan piilossa purjeen takana? Kaksoisnikke. Seijes, keitä ovat nämä kaksi. Täällä ei ole ketään. Maanan taivaan muna, rapula ja vapina. Säädyllisyysillytää. Kirjoitus 3. Missä Sim? LOL! Egon on tulossa ja Nikke on siinä paikassa hänen luonaan. Samalla tuottaja Plotte passako suunsa ja teki sen puhtaasti isänmaallisista vaikuttimista. Portieri ojentaa saaneet mursuille videokasetin Karva vitut 4. Turha Toyota. Samemas. Egon näkee takaa-ajajien lähestyvän ja sukeltaa. Sinne hukku. Sane panee heti kasetin pyörimään. Hän kaivelee muistilokeroitaan. Missä hän on nähnyt tuo Sakiaisen? Äkkiä hän muistaa. Johanna Tukiaisen puutarhassa. Onnellisempaa loppua ei kukaan ihminen voi kohtuudella vaata. Muumi perikkossa perkele perise huora.